Ja, vi är bara. Lavaat yhdessä, rintakehä isona, hyvä asento. Oh, hyvä. Niin. Ylös, ylös. Ja vielä. Ylös vaan. Hyvä. Painetta. Ylös, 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 ylös. Hyvä. Oi. Siinä asennossa. Oh. Oi. Kädet suorana vedossa, kädet suorana ukkovedossa. Kädet suorana. Hyvä. Hienosti, nyt menee hienosti ylös työntö. Joo, nyt oli paljon. Hyvä. Noi. Hyvä. Oi, hyvä.
Paremmin ylös työtä. Taakse, ei eteen, taakse. Sinne. Hyvä. Älä kaaja taaksepäin, pysy vaan. Ei, kaataa. Muuten hyvin, kädet suorana, lähde käsillä vetämään, hartioilla leveät, elä käsillä. Noin just, hyvä. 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 Noin justiin, nyt on ihan hyvä. Hyvä. Noin justiin, hyvä. Eka oli tosi hyvä. Hyvä. No just, hyvä. Täällä. Hyvä. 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 Hyvä, nyt meni hienosti. Tule ukko tänne eteenpäin vähän, sulla on takajalka sieltä lähellä.
hyvää. Kädet suorana. Hyvä. Hyvä. Ja alas. Oi, haittaa mitään. Päät suorana. Oi hyvä. Ja nyt sitten kaksi kyykkyä. Hyvä, se riittää. Työnnä, työnnä jo. Älä jää himmailemaan. Tule ylös, tule ylös! Op, op, op. Ylös, ylös, ylös! Hyvä, se riittää. Oi, pidä, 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 pidä! Hyvä. Työden loppuun saa. Oi, hyvä. Oo, hyvä. Niin. Thank you.